Bánh này bà nội bọn làm. Momo ta kê em đang kia hả? Wow. Thì cho hát phim không? Wow, bánh bà nội làm cho em bon đó. He already said he doesn't want to eat. Hả? He said he won't miss for eating. Bánh đẹp quá. Wow. He wants cake already, yeah. Chờ ông bà làm cà phê đã con. Chờ bà nội làm cà phê nữa nhé. Con phải nói cốc cốc chứ. Yogi thôi. Tuossa on juuri. Tässä on tapahtunut itsekin. Seuraava palaamme tähän näin. Yeah. Sitten kun kaikki istuu, sitten me lauletaan. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea vaan.
puolella. Jere voisi vähän nostaa, kun Jerellä voi käsivoimia nostaa sen kakkua. Ngon anh, ngon không? Ngon. Ừ. Bánh mẹ chồng làm, bánh mẹ làm. Candy. Iso pala meni kello. Ei mennyt kello. Kuitenkin on pieni kaupunki. Oliko se iskän kaupunki vielä karkkia oliko? Niin, se varmaan toimii hyvin. Se on se tapa siellä. Se on semmoinen paikallinen tapa, että siellä on niitä. Se on totuttu. No. Onko? Voikaa meidän yltää jalat siitä tervis maahan. Vau, kenen ne on? Vau. Hyvää syntymäpäivää. Come on, Judika. Nyt sä voit avata. Täällä on vielä yksi. Vielä yksi. Nhiều quá. Vau. What happening? Niin, sä voit avata. Maybe he shy a little bit until his dad coming. Hyvä, joo, lisää vaan. Hyvä. Con mở ra thêm đi. Bên xuống. Wow. Wow. Mitä siellä on? Sitten täältä kiinni. Tähän saadaan pois täältä millä. Ôi ôi. Wow. Wow, so to quá. He can't sit down there too already. Wow, to quá ta. Kiitos. Con cảm ơn cô chú đi. Sanon vielä voiko sitä jäljellä jännille? Sanon vielä jännille. Kiitos. Ja seuraava. Yeah, because they have car picture. Have car picture around here. Then. Oh. Wow. What? Se on mua ja papa vai ja se on enemmän niinku. Cái mền hả con? Cái áo khoác hả? Ta đẹp quá ta. Oh. Saanko kylpy takki? Oliko äärillä ei saa kylpy takki? Mitä tämä on? Nhiều quần áo đẹp quá ta. Checking, do you have some toy? Aha. Ôi, không sao đâu con, ngồi lên. Nyt se pysyy siellä.